vähän siellä pystyssä kanssa. Jaksaa, Kari! Jaksaa! Ei oo mikään pätä siellä!
Hyvin jaksaa. Mari, nyt ei pelata pisteistä! Ei oo mikään hätä siellä! Mari, ota happea! Niin, 14 minuutin appilaita. Mä Kari, kaveri on ihan loppu. Kädet Kari, kädet jemmaa taas, älä anna niitä käsiä yhtään siellä. Tuu pois sieltä nyt! Ihan rauhassa! Sit kun paikka tulee, niin tuu pois. Ja te kädet jemmat, just täällä! Kari, kädet jemmaan! Kari, oikea käsi mieluummin toiselle puolelle sieltä. Kuvi ihan 20 minuuttia pääset kalliolle. Voi nopeuttaa myös sitä. Kari, ihan rauhassa! Varo nyt sitä kättä! Varo kättä! Käsi pois sieltä! Hyvä, hyvä! Joo. Ei oo mikään hätä siellä. Pidätte kädet tiukasti jemmassa. Ei pelata pisteitä. Ihan rauhassa. Jät sen vasemman käden kyljessä, et anna kaivaa. Käsi kylkeen ja mattoon. Hetkessä mukana. Kari, rauhassa taas, sit katot sen paikan, sit tuut pois sieltä. Kädet jemmaan. Ei oo mikään hätä, otat happea taas siellä. Hakee nyt sitä päätä, Kari! Älä anna sitä sinne! Kiput mukana siellä, ei oo mikään hätä! Varo päätä! Lähtee hakemaan päätä! Sit taas, älä lähde hulluna hakemaan, mut jos paikka tulee. Ei saa niin!
mitään hätää. Eikä tuu. Ari! Älä anna sitä päätä sinne! Kaveri hakee päätä kiinni! Loppuahtimaa! Limpua! Älä jää siihen! Limpua! Kaivakaa! Anna se käsi siitä välistä. Pane. Vai tulee! Kaivaa! Nyt teitä! Nyt käsi! Kerämme juurimme! Pidät tiukasti nyt täällä, anna sitä kättä uudestaan sieltä, se hakee sitä koko ajan. Käsi Emmaa, hakee taas. Kari, paketti kasas, kädet jemmaan. Päässä halppi kiinni, Hyvä Kari. Nyt ota happea, ei oo mikään hätää. Lähtee kohtaa sinne käteen tai päähän. Varo se lähtee siihen päähän, kun oot sieltä halpista. Kari, lähtee päätä hakee. Pysyt siellä alhaalla. Joo. Liiku. Hyvän näköistä. Joo. Miksei? Varo! Thank you.